Morjesta ja tervetuloa kanavalle. Luvattiin teille 1000 supaajan spessuvideo. Ja tänään meillä on vieraana Ahtialan lahja maailmalle. Mies, joka on voittanut 5 kertaa ETL:llä, pelannut monissa majoreissa, The Openin 9, PGA Championshipin 7, miettikää 7, maailman ranking 37 ollut, Suomi Golfin Hall of Fame, The GOAT, Mikko Ilonen. Moro. Nättiä saada sut videolle. Kiva oli tulla. Kiva oli tulla ja kiva, että ollaan Takkulassa. Niin, kotikenttä. Niin, täältä se kaikki on lähtenyt. Tiedätkö, me ollaan molemmat Ahtialan miehiä? Nyt mä tiedän. Golfi ei ole tullut mulle ihan samalla väriä kuin sulle, mutta Mutta ollaan lähellä Ahtialla, niin sen takia on joskus junnuna tänne tullut Takkula. Se on lähellä. Meillä on aina ollut tällaisia, että haastetaan vähän kovempia pelaajia. Nyt meillä on kyllä aika todella kova pelaaja. Niin me nyt pelataan lyöntipeliä. Okei. Okay. 9 reikää ja otetaan Sesan kanssa scramble sua vastaan. Miten kuulostaa? Kuulostaa aika ylivoimaiselta. Niin scramble. Scramble. 2 miestä vastaan yksi. Mutta mä otan ihan mitä vaan. Ei tässä nyt luultavasti ei laiteta omaisuuksia kuitenkaan linjalle, ettei tarvi mitään isompia petsejä laittaa. Voidaan joku petsi ottaa. Niin, ehkä jos käy silleen, että te peittootte mut, niin sitten voitte käyttää sitä koko loppuelämän. Se on kyllä totta. Sehän siinä se on. Mikko on lyöty. Hei, mulla tuli sellainen mieleen, sulla oli yhden kierroksen 4 eagleä, eikö jos ollut? No, onko se vielä voimassa se ennätys? No on se joo, se on jaettu ennätys Gordon Brand Juniorin kanssa, niin kuin ETL. No. Minä vuonna toi tuli? Muistukseen? 2000-luvulla. Se on aika kova 4 eagleä. No joo, siinä oli sattumia. Mutta en mä tiedä. Se oli niinku aika räikäinen rundi muuten. Et muistaakseni olisiko pelannut 6-4, 6-5 se rundi. Se oli, niinku, siellä oli vähän kaikkea sitten. Just näin. Sitten tuli The Openin 9, niin eikö se tullut ihan alkuun? Se oli ihan silloin niinku uran alussa oikeastaan, 2001 Lytämissä. Silloin tuntui jotenkin, että oli tullut kotosaa paikkaa. Mä muistan, mä olin aika avoimin mieli liikenteessä. Hakeuduin sellaisiin kokeneisiin porukoihin ja sain hyviä tipsejä kokeneilta äijiltä. Ja oikeastaan niillä mentiin ja sitten pärjättiin. Se oli hyvä. Tämä on kyllä, mä muistan itsekin kattonut sua TV:stä, niin on aika huikeeta päästä tälle kasvatustenkin tapaamaan. Katoin, oliko se Riossa oli olympialaiset? Oliko ne niin kuin ensimmäiset niin kuin pitkää aikaa golfissa? Eikö ne ole pitkää pois? Joo, kyllä. Se oli niin kuin oltiin siellä etulinjassa, niin se oli siisti kyllä päästä olympialaisiin mukaan. Ja yrittää tänä päivänäkin just lapsille sanoa, että tiedättekö te, että faija on olympiaurheilija? Niin, etkä ole. Just näin. En usko. Pitäisi nostaa joku juttu sun uralta niin kuin ylitse muiden. Mikä tulee? No varmaan se, niin kuin se, mikä on mahdollistanut monet muut, niin on se Amateur Championship vuonna 2000. Britissä amatöörin voitto vuonna 2000, se kuitenkin siitä niin kuin lähti jollain lailla lentoon. Se mahdollisti paljon kaikkea muuta, niin ehkä pitää muistaa juurensa. Just siitä. Näin. Varmaan ei Seuran mestiksiä mä en ole ikinä voittanut, niin. Sitä ei voi nyt ostaa. Niin. Tuo on varmaan aika paljon reenitaustaa ja luulen, että siitä ei ole tunteja ikinä pidettykään kirjaa. Sä oot vaan reenannut. Ihan vaan elämäntapa. Juttuja ja sitten kun pelit on loppunut, niin sitten oikeastaan loppunut just ihan tyysti. Niin ei ole golfi kiinnostanut. Siis tänä kesänä on kiinnostunut, on ollut ihan kiva olla kentällä, mutta ehkä siinä on ollut se, että on heittänyt omat ajatukset romukoppaan, että ei ole mitään odotuksia. Ja sitten kun ei millään lailla valmistautunut pelaamaan, niin ei kyllä odotakaan mitään. Että. Joo, aivan. Sullahan on golfialan yritys, sä teet kenttiä. Joo, meillä on Ilonen Design olemassa ja meillä on muutama olemassa oleva soppari täällä kotimaisemissa Suomessa. Se on tosi mielenkiintoista. Ollaan niin kuin kuitenkin päivittäin, on muutenkin lajissa mukana kyllä päivittäin. Että seuraan vähän kauempaa, että en ole sillä lailla missään näkyvässä roolissa, mutta ehkä mä oon niin kuin oman aikani ollut siellä näkyvissä, niin sitten
hyvä olla siellä, jos sä olet tosi kaukana taustalla. Oliko sulla silloin uran aikana, kun monella on varmasti, ketkä on valokeilassa ja ammattiurheilijoita, että on niinku työminä ja sitten on kotiminä, niin oliko sulla niinku tällaista eroa vai oliko se ihan... Kyllä mä pyrin yhdistää kaikki. Mä en niinku pystynyt siihen, että mä olin joku toinen. Meillä oli sitten, tuli lapsia tuossa noin kymmenkunta vuotta sitten, niin kyllä perhe kulki mukana ja ne oli niinku osa sitä ja se aikaa mitä se kesti ja sit nyt lapset on koulussa, niin nyt me ollaan vaan kytätään niiden menoja nyt tässä. Aikaisemmin se oli sitä, että ne lapset ja vaimo kyttäs mun menoja. Mentiin sen pillin mukaan, nyt mennään lasten pillin mukaan. Eli todellinen faija. Niin joo, kyllä voidaan puhua faijasta. Lähdetäänkö me katsoa, että miten me pärjätään? Mennään vaan. All right. Hei, lähdetään tsiikaan miten meidän käy ja koitetaan parhaamme mukaan Esan kanssa haastaa. Pitää muistaa Esakin aggressiivinen peli, eikö? Jep. Veljet. Eka swingi. 10 metriä. Eiks me oteta ihan ekana toi tikku niinku aina on meidän peleissä? Jos sä oot siellä ja me ollaan tosiaan. Joo. Okei, kiitos. Mitähän me tehdään Esa, kun mä en oikein tiedä. Mulla on lyönti ollut vähän mitä sattuu. Niin. Kumpi avaako? Tekis mieli melkein lyödä spuuni, mutta kun en tiedä, että osuuko sitä pallo. Hyviä pelejä. Peli onneen. Montas mullikaa, niin meillä on sitten te saatte joka reijällä, joka lyönnistä. Ensimmäinen liukastuminen. Ei osunut. Löytyykö? Olen kehuskellut, että en ollut liukastunut kuin kerran näillä tennareilla tänä kesänä, niin siinä oli toinen kerta. Olen jotenkin kysynyt, ettei me olla niin ollut liukastunut. Niin pitkään, mä en edes nähnyt missä se voi. Ootko meidän, pelaat sä Juuso meidän varman lyönnin vai? No, siitä en tiedä, mutta kokeilen pelata varmaan. Nikamat auki. No et sä sitten drivee. Mä lyön drivee. Jos mä saan jotain vaan peliin. Wow Juuso. Yeah, osu. Mitä muutakaan kuin raippaa. Joo, se on. Toimii. Joo. Jää, tosi hyvin. Kunnon slicer. Hyvä. Sillä mennään. Että jännitti lyödä kyllä. Pikku painaa, mutta onneksi osu tota lapaa. Otetaan tästä yhden vauhista, eikö se ole? Ai. No, kyllä se tästä lähtee se jännitys. Mä ymmärrän nyt sua, kun sulla on aina välillä jännittänyt. Ei mua jännittää. Ei, välillä vaan. Jännittää. Ihan älyttömiä pommeja. Mä luulen, että sä veti kytkin tohon. Niin varmaan veti. Mitä? Löyty pallo. Me kuva. Jaa. Mitäs jotenkin terveisit tonne. Lennä. Ei. Kiitos. Vaikea oli maku. No, ehkä se on kuullut räjäyttää kovemmin. No niin, Esa, aika hyvä raippa. Oli. Ja tässä valkoiselle alueelle. No, siitä roppi. Mikäs meidän pelikirja? Pikku rulli tohon. Porella on. Onko pitsi? Pitsi.
Joo. Vähän pitkä. Vähän oli joo. Ollaan me pörputilla. On nam. Let's go. Ei ne vielä ole semmoista palloa. Puuttuu se tatti kokonaan. On valmis. Laitahan just sisään. Oho. Oho. Aika mauka. Joo, se on rallikuskina maaliskin yhdys. Eihän me pelattu mun pallolla kuin avautta. Niin, mutta se oli tärkeä. Mä oisin ollut siellä ihan sika kaukana. Kyllä maukas. Maukas tota pyy. Otetaanko targetiksi tänään tota tie alle? No, otetaan vaan, se on aika kova meille. Mä sanoin, oliko se kamera? On. Oh. Ah, neljä alle. Nyt on yksi. Ja aggressiivisuutta vaan. Pelaaks mä niinku tollaista safety juttua? Ei, kun draivataan vaan kaikki. Mä draivataan. Toimii. Ees jaksa. Pelimestoa. Aika kiva. No joo, mutta oli hyvä. Omituinen osumaan. Heikko. Joo, mutta menee hyvä. Hyvä. Se oli samanlainen kuin toi ykkösen vastalla. Joo, mutta toimi. Mäkin voisin ottaa ton noin. Joo. Toimi. Käsi lähti ei irti. Ei oo ihan tota noin. Kroppa niin sanotusti peli valmis. Vähän hätäinen lähtöhän tuossa on. Onko sun minkälainen pelikirja tässä? Thanks. Tästä tonne. No ei oikee asetta. Pitäisi olla joku puufemma, mutta se on katki talven jäljellä. Mitä siinä kävi? En mä ees käynyt mitään, se vaan löytyi bagista katkenneena. Että. Ei mitään, sen kun siis vaan sitä ei ole tänä kesänä tarvinnut käyttää ollenkaan. Se lapa löytyy bagista mun mielestä. Se on tuolla isossa taskussa, mutta ei tässä pitää lyödä vaan joku rauta tuohon. Niin, et leijäppi. Niin. Mitäs rautaa sun täällä? Täällä on tällaista. Likaisia mailoja täällä. Missä keppi on? Se vähän ehkä niinku raskasista, että mihin tästä kannattaisi niinku lyödä. Siinä harjanteella keskellä kyynä. Okei. Okay. Silloin kun ei tiedä millä lyö, niin kannattaa lyödä aina seiskalla. Se on kyllä ihan hyvä vinkki. Eikö se ole niin kuin sellainen perinteinen? Kyllä. Noin. Jep. Sitten. Kotipompu. No, olisin mä voinut ottaa auto ajaa, mutta... Mä voin ajaa. Vaan. Niin aloitapa päällä. Ne on päällä koko ajan. No, lähdetään lyömään kakkosta. 2.20. Punelkko. Punelkko. Mä oon ollut 2 viikkoa pelaamatta. Varmaan vähän, toimittaa. Vähän tota... Meinaa olla synkä. Ei oo kroppaa oikein synkäs. Mut hei! Jos et oo vielä laittanut kanavaa tilaukseen, niin laita nyt ihmeessä. Tehdään tällaisia hienoja juttuja jatkossakin. Ne on aika siistiä juttuja. Pääsee tulla se lapsuuden idolin kaa pelaa. Vähän eri poikaa. Saako lyödä? Saa lyödä. Aukeaa, mutta ihan hyvissä mestoissa. Joo. Vähän tollas tota... Feidi. Sä oot nyt hyvissä, niin tota mä menen vähän vaasuudesta, tosta lähtee feidi ihan varmasti. Ne päälle. Niin, sitä myös mä vähän aukeaa. Se oli sellainen leijappi puukoulusta. Se oli kyllä palloa kuitenkin. No nippa nappa. Okei. Kuulosti siltä, että se osui puukoulusta. Joo, se varmaan alakruu. Ala groove. Sulla oli ihan hyvä toi. Mulla ei oikein mennyt nousu. Nope. Mut ei siinä mitään.
71. Komea veto. En tiedä, oliko sun mittapuulla minkälainen, mutta omaa silmää näytti aika hyvältä lyönniltä. Joo, se oli vähän ehkä sellainen hit and hope niin. Tyylinen veto. Oliks toi millä mailaa sä löit? Tää 60. Joo. Kädi saapuu. Nyt on valinnan varaa. Sulla on varmaan pitsiä ja... Mulla on pitsiä. Ei tää niinku mitenkään pitsiä. Sä et nähnyt Mikko on siihen liikutin. Oli kyllä komea lyönti. Omaa putteria voi vähän heittää, mutta sun skotti. Älä sitä joo nakkele. Miten sä ton niinku pitsil pelaat? Pumppenruni. Okei. Okay. Ei uskalla nostaa. Sisään tässä on mitään järkeä pelattuna. Ei munkaan mielestä, mutta laita greenille. Tos on tohon etuvallu. Joo. Pehmeät kädet. Ai ku preikkas tonne oikein. Pysyppä nyt siellä ylhäällä kuitenkin. Pys. Todi. Ei oo niinku lipulla. Ei oo. No siis toi on varma baaripaikka, niin meidän lipulle vaan. Joo, vähän lapaa auki. Näitä on liikaa. Alahylly. Mennään mun. Yritys oli kova. No niin, Esa. Tää se puttaa ekan kerran. Niin, nyt sä voisit laittaa kuppi. Oi oi. Tottis vähemmän ottaa tosta. Niin. Tos päivän eka birdie chance itselle. Sitähän muki. No sehän oli lähellä. Herra jumala. Laita yhä kippu, ettei tarvi meikäläisiä. En mä laita. Laitat mut veput. Pitäähän sun vähän putata. Tähän sullekin jättää jotain tekemistä. Joo. Mä tain mitä sä oot voinut saada. En mä kätti. Se moi. Oho. Sulla on muuten... Ei kun siinä onkin tällainen viiva. Mä katsoin sun putteriin, niin mulla on ollut joskus ihan tää on ihan virheetön insertti putterissa. Tää oli tosi kivan tuntunut, oikeesti, kun tää tuli. Joo. Mut tää on vähän leveämpi. Mulla ei ollut tällaista tankkia vaan. Joo. Mulla oli kapeampi versio. Tuli se blade. Niin. Ja ilman viivaa. Joskus oli viiva jossain päällä. Miten sä voit tulla ilman viivaa? Odysseen puttereita oli jonkun verran. Mut oli niinku... Oli tosi hyvä tuo insertti silloin, kun se tuli. Joo. Oikee taka. Ysi. Ysi. Ysi, ysi, ysi. Nyt on. Koko ajan. 5-3. Niin paljon, miten sä lähdet lähestyä tuota? Paljon sä otat sit pois? Miten sä otat sit No siis tässä on aika reilusti alamäkeä. Mä otin nyt 8 käteen, kun te sanotte 9. Mä menen niinku vastavirtaa vähän. Okay. Mä aloin miettiä tätä mun valintaa. Mä 9 pääsin perille ja mä pääsin 8 perille. Esalla on steroidirauta. Okei, no niin sit. Joo, siellä on kulmat tuon rauta 7 tossa. Se on noin nykyajan vehkeet. Niin, just näin. Unohdettu, että mitkä ne oikeat kulmat on. Nää kyllä menee vähän liian haipakkaa välillä. Kyllä on kivempi noin kuroottorilla. Vähän huono kontakti. Punkkäri. Joo, ei se haittaa. Vai ihan? No draw. Jep. Ei silleen, että vaikuttaisi mitä pelikaverit tekee. Hakki vähän riidiä sieltä. No vähän jos... Sanotaan, että ammattimies vetää kasilla. Meillä... No on tossa varmaan jyrkimmät loftit. OP2 nyt tuo. Komea veto. Se oikee mailla. Se on varmaan 9 sulle. Älä nyt puhuta enempää. Kohta 7 käden. Ei Juuso paina, että siellä on yksi pallo bunkkerissa. Kiva pelikaverin puhutus siihen. Toimii.
Pinhoi. Joo, kyllä se Mikko vaan tietää jotain, mitä mä en tiedä. Kannatti kuunnella. Mitä saatiin yksi pallo meidänkin tiimistä tuohon parketille? Jännittikö, kun oli avaus, oli mun? No ei, ehkä toi sun puhutus vähän alkoi kiinnostelemaan, että miksi sä teit sillä, että joukkuekaverille. Soo. No niin, no ei vaan, se on ihan kuuluu tähän meidän juttuun. Äskeisen pokin jälkeen. Oli kyllä aika huono poki heidän semmoinen. Jep. Onks tos ylemmän? Tää on aika vaikea putti, mutta aika suora. Ehkä vähän oikein. Laitan tohon rinkulaan. Ota mun. Sä voit sit lähteä säkin. Lypse. Ai. Ihan hyvä. Tykki. Oli se. Ei. Ei jäänyt lyhyen. No ei jäänyt. Hyvä oli. Paari oli alla. Joo. Hyvä yritys. Thanks. Tule. Pitäis varmaan keittää joku yhdistelmä putteri. Mä luulen. Mitä tarkoitat yhdistelmä? Jos ollaan niinku lyhyellä alueella, niin se on ainoa alue, missä niinku voi tuntea jotain vasurilta. Sitten kun mennään 3 metriä ulkopuolelle, ei ole kyllä niinku, ei harmaata aavistusta. Et niinku tottunut katsoa tonne päin, ja nyt kun katsotaan tonne päin, niin oikein silmäinen kaveri, niin se, niinku, se katoo kokonaan se maisema. Joo, saatiin. Meillä oli kisat tuolla Googlella sen jälkeen, sen Challenge Tourin jälkeen justiin. Niin Okei. Sieltä ne antoi sitten. En mä tiedä, oliko niitä jäänyt ylitte, mutta jäi. On muuten hyvän tuntuu lippis kyllä. Catherine Buck. Käytikö katsoa Ruuskan 59? Ei sitä, mutta mä kävin katsoa finaalipäivää silloin, kun veti Back to Eaglet siihen. Niin. Se oli kyllä vitsi, miten makea. Se oli hyvä irtiotto. Jep, se oli niinku siinä sitten se koko homma. Eihän nehän jää sitten jalkoihin. Nyt vaan pitää toivoa, että se pitää kaasun pohjassa nyt tuohon. Mites toi nyt sitten tarkoittaa, kun oot yhden voiton ottanut, niin mitä se vaatii, että pääsee sitten ETlle? No se tarvii vielä vähän, siellä on 20 Challenge Tourin raalista mukaan. Onko se sitten pistelista nykyään, mutta kuitenkin. Lauri on nyt varmaan joku 25 ja 30 välissä, niin tarvii muutama hyvän sijoituksen tuohon loppukohteen. Sitten pääsee kokeilemaan sinne. Niin, ei se nyt kokeilemaan. Tai niin, on se väärä valinta. Niin, se on just totta, joo. Saa paremman paikan pelata. Niin, ja onhan siellä paremmat rahatkin kyllä. Niin, mutta mä oon käsittänyt, että sillä on ajatus, että se pelaisi PGA Tourin joskus. No, mutta pitäähän se olla korkeat tavoitteet. Niin, eikä se ole. Siis kyllähän se on kuitenkin muutama tuhat jätkää vetänyt siellä PGA Tourilla, niin miksei siellä sitten suomalainen. Oliko se siellä? Mä en ollut ikinä jäsenä PGA Tourilla. Mä kävin vain yksittäisiä kisoja pelannut. Mitä tommonen, no sulla on nyt vähän aikaa tietenkin, kun oot pelannut, mutta miten paljon pelaajalta maksaa, kun sä kierrät ET? Onko siinä mitään sellaista? Sehän on rajaton budjetti. Niin, no, sillä lailla se nyt niinku pärjää niinku kitsastelemalla 1 500 viikon, mutta kyllä siihen sitten niinku voi mennä se 10 000. Se ajaa tyypistä kiinni, että mitä sä haluat elää, että mitä sä lennät, mitä sä asut, mitä sä syöt. Niin, no se on kaikista, fyssarit sun muut mukavaa. Niin, ja sitten, että mitä se muu väki siinä on, onko paikallinen kädi, mutta kyllä en tuollaisista kannata alkaa. Sehän on sijoittamista itse. Kyllä se pitää jossain tuntuukin, ei se muuten tule sieltä takaisin. Niin, se on just näin. Mulla ei ollut meinaa mitään hajoa sen takia, mutta tästä vähän kiinnostaa. Joo, no se on siis, no jos nyt tähän kädi on sellainen perusjuttu, mikä sun nyt on, niin se on niin, mitä se voi olla, 1 000 viikossa. Plus sitten, jos sä niin kuin teet jotain fyrkkaa, niin sitten maksat siitä vielä sitten jotain. Niin, niillä on joku prosentti. Siitä lähdetään nostelee sitten. Paljon maksaa lento sinne ja miten sä asut. Ja kyllä sitä saa menee ihan kiitettävästi. Saa ihan varmasti kyllä.
unelma. Saada niinku valinta tälle reijalle. Ei kun tää on just se rautareikä. Tonne vaan. Onko oikeesti? Oh. Ei jumakauta. ei oo hyvä niinkö. Aukee tänään. Ah. On meidän näkymä sieltä, ei mitään. On se on ihan hyvä. Oh. Yes. Milläs sä lähet? Nyt mulla on puuni. Ehkä tää olisi niinku puu vitosen matkan niinku lyödä periaatteessa, mutta se on edelleen katkise. Ei oo vielä korjantunut. Ei kai tosta mitään muuta voi tapahtua, kun osut tohon kallioon ja siitä kimmota jonnekin. Eikö toi voiko puuni mennä sulla puhki tuonne? Ei se suoraan mene puhki, mutta siis voihan se tosta kalliosta jotenkin ottaa. Tuo oikealta puolelta menee puhki, joo, joo, kyllä. Mutta ei sinne kannata lyödä. Mä en ikinä lyö drivea tässä, nyt mä lyön. No niin, mä oon niin hyvissä. No eikö toi ihan hyvä? Se on pelissä, sanotaan näin. Laitat samanlaisia kuin Mikko tuohon. Baby draw. Ei löydy kikkapankista. Meidän pitää alkaa Juuso pelata tuonne vasemmalle molemmat. No, kommentti. Ai lyönnistä. Mm. No aika moi slice lähti. Mä tarvin vähän voimaa tästä. Mutta se meidän ihan ekan videon saatit. Kaikki matkat. Se ihan meidän ekan videon, kun oli pöröputti. Mm. Ja sit sä Juuso otti Red Bullin aukas, niin tuli heti Pirkko. Nyt se on kevyt olo. Niin nyt on tullut massaa, niin pitää vähän kevennellä. Itseasiassa ei voi sokerilitkuja vetää. Itseasiassa lähtenyt painoa. No niin. Ja mehän voitais katsotaan talvella. Katsotaan. 18. Mikä se on? Mä meinaan varmaan olla pitsi. Musta tuntuu, että se on vähän hotti se pitsi. Mä en tiedä, onko tää kuinka oikein, mutta 50 sellainen noniin paineen. Se on varmaan ihan hyvä. Näyttää toi reka aika lähellä. No se on kyllä. En tiedä mitä tohon eteen on. 114. Ja siinä on niin paljon kuin. No eiköhän tää. Kopi. Se on hyvä. Mennä. Joo, toimii. Otti ihan hyvän. Kiva pomppu oli. Kyllä niin kuin vielä vähän eteenpäin. Ei se kyllä ikinä on 50. Tos. Mä lähden pitsi. Lefti. No, mä ajattelin, että se pomppaa sitä. Ei. Pitkä. Ei se pitsi kyllä oo. Pelataanko mun? Pelataan. Ei se pitsi kyllä oo niinku evä. Sehän on kivois. Ei ehkä ihan paras pelisuunnitelma, jos katsoo tuohon lipun paikkaan, että tässä olisi ihan hyvä olla tuolla vähän kauan. Mitä tästä? No. Joku 50 ehkä? 40. Niin, jotain sellaista, mutta ei ole, nyt en ole katsonut kyllä. Se kuoli siihen. Hyvä linja. Joo, kyllä. Mitä? Niin, että en lyönyt kovaa sitä pitsiä, että oli ihan väärä mailla valinta. Etkö yli vai rullaatko vai miten tuohon pelat? Kyllä se pitää jotenkin rullata, mutta onhan tää aika herkkä paikka, että ei oo kyllä niinku, ei siinä paljon aivoja ollut, kun tähän jättää itse. Ei ollut avauksen jälkeen, ei ollut kakkosen jälkeen. Niin sanottu söpsö. Söpsö. Golf-termejä. Ai. Etsitään valkoinen pyyhe tuota noin ja otetaan tuota. Otetaan luovutusvoitto ja luovutustappio ja sitten aloitetaan uusi pelikohta. Tehdään näin. Korotetaan panokset, tuplataan panokset. niin, sä oot tässä tehnyt tahallaan, oottanut hetkeä. Hyvä putti. Hyvä putti oli kyllä.
täältä. Sama linja. No, pari on hyvä. Joo. Kyllä puutetaan se. Noin, meidän on parempi ottaa uusi peli. Ja triplataan panokset. Ja varmaan nyt sitten niinku oikeesti kasi. Joo. Jos tää on valkoinen pyyhe, niin valkoinen pyyhe käänti kehää noin. Nyt vaihdetaan peliä. Kaikki pelaa omaa palloa. Otetaan vaikka skinii. Otetaan vaan. Niin. Siis jaa, meillä on nyt mitä 4-5 reikää jäljellä. Joo. 5 reikää jäljellä, niin lounaspanos ollaan kuitenkin lounasaikaa liikkeelle. Vedetään lounaasta. Hävinnyt maksaa kahdelle paremmalle. Tehdään ne. Ja jos on liian tasasta, niin sit me äänestetään kuka oli huonoin pelaaja. Ja maksaa ne lounaat. Just. Ja sit syödään vähän paremmin. Kaivataan jotain lisää, niin sit otetaan sitten. Listalta saa kyllä. Illallinen päälle. Joo. Niin, no, kuulostaa hyvä. No, no, lähdetään no, sotaan. Toiminen. Asiallinen lyönti. Kyllä. Juuso, sä saat pelata omaakin peliä, ei tarvitse niinku... Mitä? Ei mitään. Mikko kertoo, se paljastui tuossa äsken, miten tää pitää pelata. Pallo oli ilmassa, näytti, että olisi ollut myötätuulta vähän. Vaikea itse asiassa nähdä tuosta lippusta, vaikka se liehuu. Sä oot vähän lentä. Niin, tuli tuohon rintsuun just. Tuo oli ihan niinku suunnassa kyllä, täytyy sanoa. Nyt oli. Oli. Kyllä se myötästä on, koska se toikin lensi kuitenkin ehkä aavistuksen pidemmälle, mitä niinku tuntuu. Meneeköhän täysin? Se on aina hyvä merkki, kun alkaa vähän epäilee sitä. Meneehän se. Haluatko se pihalle? Ei jää. On se pinhaisia jossain. Joo, valuu vielä. Eikä se tottanut. Eikö se alkanut olla jo vähän sellainen, mitä haataa? Tuo sun lyönti. Joo, ehkä oli vähän varovainen. Mutta se oli ehkä myös siitä senkin piikki, että meillähän ei ollut mitään mittaa, mihin me lyödään. Ei ollut, ei ollut. Jätkeen kanssa kun pelaa, niin te vaan vedätte maalan backista. Sillä me aina lyödään. Niin kuin se on ollut aina. Niin, et se on kyllä totta. Ehkä välillä kannattaa katsoa, että et onko se niinku mittaista 33 metriä vai sitä 39 metriä. Se on kyllä. Siinä voi olla se puolikas mailla tai kokonaisen mailla ero. Että. Mutta ymmärrän. Itse olen pelannut kyllä nuoruudessa, niin pelasin paljonkin silleen, että pelkästään silmällä. Niin. Että ei nyt välttämättä pelannut mihinkään mittaan. Tuo jotenkin tuntuu, tuossa niinku vetkepelissä niin on sellainen fiilis, että jos niitä liikaa katsoo, niin kuin sanotaan, että vaikka jostain ehkä 60 alaspäin, 50 ehkä alaspäin. Niin. Jos niitä katsoo liian tarkkaan niitä mittoa, niin mä jotenkin se perustuntuma on aina silti vähän parempi. Tai siis sillä lailla, mä en ehkä osaa selittää, mitä no mä joo, olen. No sit on pitää olla hyvä tatsi kyllä, että siihen silmä sanoo suurin piirtein sitä. Tai ainakin käskyttää, että niin, miten pitää se niin, olla. Käskyttää niin, aivan. Nyt ei tehnyt sitä yhtään, mitä piti. Oh. Mitä piti tehdä? Tuota oikealta. Aha, okei. Okay. Se oli nyt joku. Oh, kyllä tästä vielä pari. Reimi kyllä saada tuonne loppupäähän. Millä niitä lounaita voit? Se on just näin. Joo. Tuota, määrä mitta. Kyllä. Mä otan tosta tollasen. Se on oikein hyvä. Merkkaus nastaa oikein. Tällä reikä. Yli. Aha, tulee kuvaajan päälle. Onko sulla jotain kaunoja mua vastaan tykis? Missä se sun merkkaus natsa nyt? Tässä. Pitin kävellä siitä tuolla. Ei oo varmaan hirmuisesti. Niin. Nää kyllä vaan nää ruusukkeet, niin nää tekee ihan hirveet niin jälkeen. No,
ettei varmaan tarvitse pelata loppuun. Ei tarvi. No, ei, eikä tota noin, niin tää ei oo hännän rundi. No niin, vielä. Juuso, älä nyt anna paarillas kiinni. Joo, joo, jengi odottaa tiilän tappuun. Niin, äkki. Ei siellä ketään oo. En mä ees kattanut. Joo. Siinä on se ero, että mä laitan ne mukiin tollaista. Miks muut? Ei oikeastaan muut. Mennään seuraavaan. Katsotaan, että sulla ei ole näistä merkkausnatsoja. Tää on tällainen limited edition. Tällaisia meidän merkkausnatsoja. Käykö tää Rooma jossain pelipöydässä? Se on aika kallis. Se on sellainen aukea vippiopet. Joo joo. Kannattaa kokeilla. Monte Carlo. Ai Monte Carlo. Niin. Mutta niin kuin, tiedätkö mikä Rooma oli? No. Niin. Elikkä et tiiä. Ehkä vähän vanhemmat katsojat tietää lähes. Sä ootte sen verran nuoria. Niin, me ollaan juuri. Kaikki googlettaa sitä nyt, että missä. Joo, kiitos tästä näin. Mut, siis, mulla on niinku ollut näitä. Ei varmaan paljon. Paljon ja ikinä ei tule käytetty. Nyt kato toi, nyt sä muistat, kun tässä tuli tämmönen. Ja arvaanko kukaan antanut ikinä kriinihaarukkaa? Ei tossa varmaan. On kriinihaarukka. Eikä varmaan. Ja aina silti jollain tiellä pitää kokki. Mene. Kyllä, tuolla pärjää. Naapuri väylä. Se oli muuten kauden avaus draw. Oliko noin? Joo. Tai yleensä oikealta vasemmalle niin. Kiertävä lyönti. Eli onko siellä väylällä tilaa vai? Ei joo, mä ammuin sinne. Sen takia siellä ei olekaan muuta vielä. No. Me laitetaan sinne. Kakkosta päälle. Wow. Toimii. Oho. Pääs. Tää puhuttu tästä palloa ennen. Kädi. No. Kiitos. No. Olisiko se taas puhuttu? Aika paljon se kysyy sitä. Mut ei oo. En oo niin paljon välittänyt omasta golfistani, että tulis niinku yksi ruuvi siihen. Niin. Just näin. Ai niin se on sillä. Joo, joo. Siis se on se katkenut se ruuvi. Joo. Mut luotetaan siihen, että spoonillakin pärjää. Eikö? Kyllä pärjää. Mä luulen, että tosta lyöt semmosen kivan, lyöt sen droota vai feidiä vai mitä sinne lähtee. Ei mä en niinku droota mä en tästä näe. Ihan sen takia, että se sit ollaan pitkänä ihan pommin varmasti. Mm. Jos sais vähän tästä mitasta veke. Eikö se oo? Luulisin, että se on aika hyvin linjassa. Siellä se meidän pelikaveri kattelee puhelinta. Niin on. Se seurata palloa. Ottaa toi sun. Niin, mä jäin noin lyhyellä. Oho. Pesa on aika hyvistä. Aika kova. 200. Nyt tuleeko se nyt tänne? Tule. Älä vie. Okei, pomppas se yli. Meikö greeni? No siihen ihan, et en mä nähnyt mihin se rullas, mut ihan törkeen hyvä veto oli. Aika namun drivee se. 187. Pale? 187. Rauta nelonen mä löysin. Hyvä Esa, pistähän päälle niin pääsee iikkeliin. Paksu! Hyvä leijäppi, eikö se ollut sille sun lempimatkalle? Joo, just. Ihan ok osuma oli kyllä. Joo, se oli hyvä lyönti. Se oli kyllä. Mutta niinku... No, se on topikka ok. Joo, aika hyvä jäkä, että se niinku poppaa. Niin oli, joo. Se oli sen verran, se oli just tuli lyhyenä tota noin. Pitääkö tää ottaa? Tää on Esan bolssitus. Olisiko se mun ollut vähän vasemmalla sitten? Olisiko se tossa bunkkerin rinteessä? Se voi olla, että se on aika lailla siinä. Joo. Ihan kun tossa näkyy muuten. Menee. No. Katsotaan, kohtahan se nähdään.
Mä oon tos eessä. Me ei pystytty näkee sieltä, sun piti kattoo sitä. Joo. Katoaks? Joo. Joo, tultiin tuolta näillä kännykkäkourassa. Oli ehkä vähän mun pihki. No. Kyllä se löytyi. Kipossa varmaan. Joo, ei, kyllä se oli niinku ihan ok lyönti. Se huomattiin, että katsoja tai tarkkailija oli omis hommi. Muita tömmi. Mikä oho, pomppu? Oho. Aika ikävä. Miten sä pelaisit ton mun paikan, kun ton pikkasen tossa forella? Mä ottaisin ite ehkä putin tohon. Chippaisin tosta. Joo. Joo. Siis helpompi chippi kuin putti. Voi pitäisikö vetää breikin pois. Tai ei kokonaan breikkiä pois, mutta suurimman osan breikeistä pois. Niin se on kyllä. Mä oon nyt kuunnellut tota sun kasineuvoa tossa, niin mä luulen, että nyt täytyy kyllä kuunnella tässäkin. Katsotaan kuinka. Joo, no mut siis kannattaa mennä silmi, mitä itse tuntuu, että mitäs tuolta? Täytyy vähän tsiikata. Jos mä otan, no se mun on tässä. No. Siis mulla on saattanut tulla ihan hyvin tähän alas. Siis se voi olla, joo. Kyllä se niinku linjana olis kyllä enemmänkin tossa. Meilläkin olisi kivempi, kun se olisi tuonne mennyt. Hyvä tsippi. Valmis. Tää pitäis kipua. Mistä vaan on? Aika hyvin se rullaa kyllä tuo. Niin ihan asiallinen lyönti oli kyllä. Niin kuin... Kyllä mä tottasin joka päivä. Kuitenkin. Pitäis olla. Niin. Toimii. Kyllä pikku nitro jäi siihen. Ei jää putottamaan. Ihan hyvä oli. Joo. Juuso, sä oot meidän ainut kantava voima, niin, että saadaan jakoa. Tää on ihan tuttu juttu. Tuttu juttu. Missä? Kierteen kautta, mutta sitä ei kerrota. Taisi kuitenkin nostaa keskeltä sen pois. Se on just näin. Eli mikäs tilanne? Eikö se ole vielä... Jakamatta niin, ei ole kukaan vielä saanut yhtäiskin. Tälleen kun tää menee, niin tiedetään kuka maksaa loona. Nyt siinä on enää se äänestys. Tai kun teet on kuitenkin niin te samaa tiimiä tavallaan. Niin, me tehdään niinku tili niin, ilmanen lounas. Ei tee mitään sopimusta. Ei. Onko tää nyt tota sulle, niin sä lähdet varmaan päälle lyömään, mutta... No, mutta tää on vähän, niin kun tää on vähän mailojen välissä. Niin, raivi voi olla, jos se vähän kimpoo, niin se voi lähteä vähän niinku... Pitää mieluummin olla lyhyenä kuin pitkänä. Se on kyllä totta. Mut spuuni taas pitää olla ihan täydellinen, että se saa sinne jonnekin kriinin läheisyyteen. Vanha kunnon kynttilä. Joo, siellä on. No. Lyöks mä? Lyö vaan. Saanko mä lyödä vaan? Kahdessa pokilla voit lyödä. Aha. Mä vaan leikkaan sit mut tohon ekaks lyöjäksi. Leikkaa sen mun hiakkarapet, jos se vaan... Ei, mä sen... Ei herranjumala. No mut keskellä väylä. Sehän stinger. Just näin. Tässä on tällä hirveä vastapuoli. Pakotettu stinger. Asurin kautta tulee kiva. Kyllä mä tein niin kuin yritin, mutta se meni vähän liian. Toimii. Joo. Eikö sun tota... Eikö sä Mastersissa käynyt pelaamassa? Joo, no, pari kertaa joo. Mitä olit? Se on aina TV-sä näyttää ihan sairaan hienoa se kenttä, niin... Meneekö niinku kärkeä, missä oot pelannut ikinä? No joo, siis menee. Sehän on hirveän erilainen. Silloin mä oon käynyt sen pelaamassa joskus. Silleen, kun siellä ei ole kisa. Ja sitten kun on kisa, niin sehän on... Aika lailla erilainen kisa viikolla, mutta on toki siellä niin kuin kärkipäässä ihan ilman muuta. Kyllähän se on niin kuin aika monen golfarin
harrastajan ammattilaisen niin kuin päiväuni, niin. Että sinne niin kuin pääsin sitä joko pelaamaan tai kisaamaan tai muuta, mm. niin sitten on päässyt kokemaan sen muutama kerran, niin se on ihan kiva. Eikö se ole sellainen, että sinne ei niin kuin ihan tosta ole? Eikö se ole ihan sellainen, että ei sinne pääse? Niin kuin pelaa? Niin. Joo, se pitää olla tota, noin jäsenen kutsumainen pääsee. Pääseekö sä, kun sä oot käynyt pelaamaan, niin sä varmaan pääset sinne sitten? No mä olin siis jäsenen seurassa ja periaatteessa niin kuin nytkin jos mieleni tekisi, niin sitten se lähettäisiin purkaa siitä, että joku jäsen kutsuisi mut. Joo. Niin, että se menee sillä lailla. Se on kyllä hieno kenttä ja tos kiva joskus käydä. On. Mut kyllä se kannattaa Mastersiin mennä tsiikaan. Niin, se on mahdollista. Niin, no se on mahdollista, joo, kyllä. 126. Tää on niinku oikeelle aukee tänne. Loika toi. Niin se vaan pompi se kenttä. Ei pompi. Niin. Juuso, se on iskun paikka. Nyt on iskun paikka. Missä se on? No tossa ihan vieressä. No siellä eikö toi ole toi backstop, niin sitten valottelee sitä vaikka. Täällä on niin nopea paikka. Niin en tiedä tuleeko se sieltä alas. Vähän oikealle. Toimii. Se on päällä. Se oli tollain... Mikä? Lypsyvetke. Ei, en mä kyllä tuntenut siltä yhtään. Mun mielestä se oli just oikein mittainlyönti, mitä mä hain. Jos se näytti, niin pahoittelut, kädi. Miten sä tarkoitit lypsylle? Mä haluan kyllä tiedä. No sellainen mamoilu, mikä ei ikinä voi mennä lipullekaan. Niin on se pin high, mutta eihän se ole siinä lähelläkään. No ei, kun se oli ihan väärää suuntaan. No, okay. Se lähti, lähti käsestä sillä. Lypsy. Jos sä sanoit mulle, niin toi oli kyllä lypsyjen lypsy. Tällä pois. Ota vaan pois, kiitos. Tää olis kyllä aika maukas laittaa nyt. Eihän meillä mitään carryoveri ollut. Eiks nimenomaan? Ei kai meillä. Tää palomies sääntö, sehän on normaali. Ei. Jos skinny pelata, niin kyllä niin saa carryoveri. No niin. Exactly. No sit laitat sisään. Joo, mä yritän. Oi. Lähellä. Ei vaan ottanut. Se on valmis, Juus. Ei vaan ottanut. Ei vaan. Tarjotti meillä oli, mutta ei. Hyvän kommentti. Tosi hyvä putti. Ei vaan nyt upon. No Mikko, et sun pitää tota kantaa tää. Näin sillä seinä. No. Mikko. Osuu samalla lailla reunaa kuin niin, sulla. No. Ai jai. Siitähän napsahti aika monta reikää. Kyllä siitä niinku lounaan saa jo. Niin, sitten alkaa olla vaan, että... Sitten jos menee äänestykseen, että kumpi pelaa huonommin, minä vai Mikko, niin tota... Muistatko? Joo. Niin. Eli siis nythän on jäljellä enää, että kuka maksaa? Niin jo. Niin. Minä tai... Sä oot varmaan lounaas jo voittanut. Joo. 103 kanssa. Nyt sä otit mitä? Mikä määrittelee sen, että milloin ottaa ja milloin ei? Vaikeeta kysyä. Tää on siis toihan on aina ysi, mutta... Niin. En mä tiedä. Kyllä siinä vähän luottoa tulee siihen lyöntiin. Samalla lailla mä lyön. Ja vielä on ysi. Aina ysi. On. Aina ysi. Kyllä se takkulassa on aina ysi. Joo. Tuo lapa oli niinku sellainen, millä niinku pystyi vähän enemmän tekemään. Joo. Sitten ei tarvinnut olla niinku ihan täydellinen lai, jossa pystyy lyömään vähän niinku epämääräisesti. Sitten mä niinku tykkäsin tuosta lavasta, se on vähän isompi. Joo. On se aika sellainen veitsi se. Siis tänkin setin varmaan se rautanelonen. Niin on mulla niin niitä näin... tuolla. Joo.
tallis vielä olemassa. Mutta... Niin pelasitko sä nää kilpaa? Nää on siis niinku siellä joo, ajat? Joo. Ihan sama setti. Nää, siis loftit näissä nyt ei oo mitä näet sanoo. Tää joku 4.8 ja 5.4 ja tää oli 5.9 jotain. No. Nekin on mätsitty niinku sitten. Niin se on vähän tota on. No. Tykkäsin vaan noista tosta 5.6 lavasta enemmän kuin 5.4 lavasta. Aika hyvin meni. Niin se on se välittömästi. Ei mennyt. No, mitäs vastaa? Mun pitäis niinku vastata. Onko siinä niinku pallon välisiä sun ja lipun välissä? No siinä on ainakin 10 palloa myös. No. Sanoisin tästä niinku. No sit. Ei ja. Tuo nousu. Keskellä riini. Eli Juuso varmisti nyt lounaan. Eli Juuso ei tarvi enää pelata. Ei niin. Tolla se hihavedon jälkeen. Niin ei ole enää betsiä, niin ei näköjään hyökkäistä. Elikkä aina tästä lähtien kun pelataan, niin pitää olla joku betsi. No. Joo, silleen. Mut mulla on Mikon kanssa ei ole nyt yhtään skiniä. Eli meillä on kaksi väylää aikaa. Mikko on ihan lipulla ja mulla on tollain monen metrin putti. Onhan se mahdollista. On, joo. On meillä yksi väylä vielä jäljellä. Mennään nyt baarilla äsken. Taso on kova. Se oli läheltä mun pöytä. Niin. Komea veto. Kyllähän se aika lähelle meni. Jano. Hyvä putti. No. Ei olisi ollut peliaikoinakaan mikään niin kuin lempiputti sillä lailla, kun tässä on niin kuin, jos katsoo tätä karvaa, niin, niin kuin tällaista pitkäksi jätettyä, jos tätä tekee tolleen. No, siinä on aika kova greini tossa. Pitää olla niin kuin, aika tarkka veto, siis varsinkin nopealla greeneillä, niin pitää olla niin kuin, järkevä strokki, että se menee siinä. No, se meni vakuuttavasti. No, mutta se oli hyvä avaus. Ehkä se ansaitsi sen. Joo, se oli hyvä. Ja sitten... Hyvä avaus. Ei saa olla päivi ilman pöydän. En tiedä, mulla on nyt aika usein. Me pelataan vähän eri tota sarjaa. Niin. Mut eli... Nyt sun pitää vii. Eli tota, joo. Sitähän se tarkoittaa. Sitten. Tässä ei nyt ihan hirveesti tarvi näillä reillä. Siis jos sattuu muutaman muksautukseen osuu kohdalle, niin kyllä periaatteessa hyvä pöydä sitten jollain reijan. Kyllä. Mut tällaista se niinku oma peli on nykyään. Vähän vaan muksaattelee menee. Niin. Ihan sama mitä tulee periaatteessa. Nauttii vähän pelaamista. Niin, mutta siis välillä on niinku kiva lyödä. Tulee sellainen fiilis pallon päälle, että niinku pystyy lyömään ihan hyvän lyönnin ja lyökin hyvän lyönnin. Ja sitten taas välillä tuntuu, että se on niinku eka kertaa siinä niin. Tekemässä taas. Oliko sulla pitkä tauko silloin, kun sä lopetit? Niin... No ei siis jotain kuukausi oli joo, mutta ei mulla mitään sellaista, että mä pidin 3 vuotta breikkiä niin, ja sitten... Ei kuten ei, mutta se oli sellaista niinku vähän väkisin tekoa sitten, että ei niinku napannu. Ja sitten ei ollut niinku mieli ei ollut mukana, eikä ollut sitten kroppakaan niinku sillä lailla, että eikä se nyt... Jos päästään ajatuksessaan lajin kauas, niin sitten on vaikea tulla niin, ihan varmasti. Niin kuin siinä se on. Silloin kun lopetit, niin oliko sulla ihan selkeä silloin, että nyt se riittää kilpagolfiin? Joo. Kyllä mä, niin kuin, mä katsoin sitä kyllä joka kantilta, että, niin, että missä mennään. Riittää. Niin. Kyllähän se pitkä mutta ei se ollut mikään sellainen. Silloin kun mä pelasin viimeisen kisan, niin en mä silloin tiennyt, että mä pelasin viimeisen kisan. Ajattelin, että mä pidän vähän breikkiä siinä ja niin kuin harjoittelen hyvin ja sitten tuun vähän takaisin. Ja sit kun mä meninkin pelaamaan jotain ihan harkkarundia, se tuntui vaan, että... Nyt riittää. Ettei tää olekaan mua. Joo. No kyllähän siinä pitkä pätkä kaossa pelasit nyt 2000... Eikö oliko se... Mä siirryin 2001, siirryin alkuvuodesta ammattilaiseksi ja... Tai keväällä ja 2018 vuoden lopussa pelasin viimeisen kisan, että tähän aikaan meni. Mutta oli siis se loppuamatööriaika, pari vuottakin oli sellaista, niin kuin,
toimintahan oli periaatteessa niinku samanlaista. Mm. Status oli eri. Sitten niin, otin vaan paidan pois ja luvalla sai ottaa rahapalkintoa. Aivan. Niin ja sitten mulla kävi hirveen hyvä tääkä silloin alussa. Tietenkin se on tärkeä nuorelle ammattilaiselle, että saa sitä niinku sellaista pelikassaa, että ei tarvi ajatella sitä rahaa. Sitten mulla kävi hyvä tääkä. Mä heti silloin 2001 pärjäsin sillä lailla, että mä saan niinku aika niinku hyvätkin palkintorahat niin kasaan. Ja niin mun mä en ollut riippuvainen siitä, että saaks mä jostain jonkun tukijan taakke tai muuta, niin mä pärjäsin kyllä, että mulla ei tarvinnut siitä stressaa ollenkaan. All right. Sitten olisi vikareikä. Mikol on yksikin ja Esal on, tai siis että sun pitää saada tämä. Sun pitää saada tämä. Niin. Sit päästään vasta, meikäläinen pääsee siinä vaiheessa vasta sinne arvontaan. Niin. Vähän äänestykseen. Niin. Ei muuta kuin tyylillä sitten. Pöryllä saa varmaan honorit meidän pelissä. Mä en tiedä mitä mä teen. Teekö mä paari? Teen paari. Sä teet paari. Joo, sehän on annettu paari. Sehän oli just niistä, se putti mitä sä vedit siinä, niin siinä oli just sellainen niinku, että noita kun lämii lähelle, niin se kyllä niin, noilla sä skooraat myös. Joo. Pysyy. Koska sehän oli ihan täysin kolmen putin paikka. Niin joo, kyllä kyllä. Joo. Eikä, joo kyllä. Ei ihan joka kerta, mun pakko Mikko kertoa, että ei joka kerta en päässyt noin lähelle ekalla putilla. Mä en tiedä, varmaan tietenkin olet, että mä pääsin, mutta... Niin, no musta se näytti ihan niinku automaatilta. Niin, joo. Ihan niinku ennen vanhaa. Tuolta kasvaa pitää reikä näyttää. Ja onnistunut kuski. Toi tuo mut takas kentälle. Just näin. Niin kuin, et, mä olin lähellä niin kuin lopettaa kokonaan tätä. Tuoltaks sen nyt pitää näyttää sen drive? Eikö toi ollut aika... Se pitää tuntua niin kuin siltä. Se tuntui niin kuin, että se oli jollain lailla hallussa. Ja aivan. Sitten... Komea veto. Se, että en mä välttämättä halua nähdä miltä se näyttää. Niin. Itse, mutta se palon lento oli niin kuin hyvä. No siitä mä oikeastaan siinä vain takaisin. Esa. Niin mähän en voi tasata tätä reikkiä, mutta tää voi. Just niin. Pitänyt viedä niitä skinejä aiemmin. No, toimii. Uttu paikka. Just näin. Näkee hyvin lipun siis. 150 ja... Mä oikein tiedä, pitäisikö tähän greeniin lyödä niin kuin lyhyempänä voi mennä. Joo, tää on aina pelata vähän lyhyempänä. Musta tuntuu, että se pomppaa tosta syliin. Niin, ja sit on... Se varmaan niin voisi olla melkein vettin kautta. No ei se nyt ihan vettiä. Ysillä. Me aletaan Mikolle paino. Ois toi. Joo, rullaa sinne. Joo. Hyvä veto. Oli hyvä. Kyllähän se melkein kellolle tuli. Joo, tää oli aivan pallan hyvä meille. Onko reissu? Joku 100. 113 on keskellä ja 101 eteen. 113 keskellä. Taakke 125. Sä oot lähempänä. Mitä? Sä oot lähempänä. Siis Mikohan pitää tehdä paaria ja mun pitää tehdä pöyhä. Mm. Silleen se menee. Ei näitä reikiä paareja saa. No mut sä taisit saada. Niin saan. Sä oot se kolme reikä. Kolme reikä. Mulla oli paari, pöydi, paari. Missä vaiheessa sä oot pöröntä? No mä olin kakkosella siinä, kutosella siinä. No, niin te teette Mikon kanssa molemmat pöydät. Niin se meni jakoon sitten. Niin se meni. Joo. Tuotte kohta. Joo. Siinä on tiukat paikat. No, Esa on vähän lähempänä. Eikö se ole? Niin taitaa olla. Joo, mä oon tuossa kliinirä. Niin siis niinku... Itse asiassa tuntuu aika ok lyönnä. Joo. Niinku...
Vaikka se olisi greenillä, niin silti se oli niinku jotenkin kontrollissa. Tuntui siltä, että... Tämä on arka matka. Ah, niin toi? Niin. Okei. Okay. Tuntuu siltä, että voisi lähteä vielä jatkamaan pelejä vielä. Alkaa asumaan. No ei, en mä tiedä. Kyllä mä oon sitä mieltä, että... Itelle 18 reikää on ollut järjestää liikaa. Okei. Okay. 9 reikää on ihan sopiva ja... Sit voi jäädä niin kuin jotain käteenkin. Niin, niin. Ei väsytä itseänsä tuolla. No se on kyllä just näin. Mitäs hei muuten tuli tossa mieleen, kun pelasit kilpaa tuolla ja sit oli yleisöä paljon siinä, niin häiritsi, tuliko siellä sellaisia fiiliksiä, että vitsi kun ne on tossa noin lähellä noin ihmiset? Silloin se ehkä, se oli ainoa milloin se häiritsi, jos sitä ei ollut yleisöä tarpeeksi. Niin, niin, että liian vähän. Niin, okay. Jos sitä on niin kuin, tiedätkö, kourallinen ja sitten ne häröilee siinä niin kuin ihan lähellä, niin silloin se häiritsee. Niin. Mutta sitten kun sitä on tosi paljon, niin sitten kukaan yksilö ei nouse niin kuin esiin. Niin, se vaan jää sinne niin, massa niin, siinä. Niin. Eli silloin voi olla jopa pientä niin kuin mölinääkin, se ei niin kuin häiritse. Mm. Mutta sitten jos sulla on 8 ihmistä ja yksi puhuu puhelimeen siinä, niin kyllä silloin se reagoit siihen. Mä sanoisin, että oli aika hyvä, että oli kyllä molemmilta noin moukut kyllä. Mikko on ihan pinhaa pituudelta ja Esa on vähän tossa. Vähän tossa, eli Esan pitää saada... Esan pitää, niin nyt pitää upottaa. Mm, siis ihan pakko. Ja sitten Mikko ei sen mennä. Ei nyt paineita, mutta jos Mikko tekee, niin tää on siinä. Mm. Vielä jäi takaportti auki. Näyttikö siltä, että menee vai näytti. Ei? Mä olin taputtanut. Okei, mä en ollut yhtään vakuuttunut, että se menee. Joo. Mä kattoisin, että... Mutta tota... No niin, Esa. Baarihan on hyvä tulos tälle reijälle. On. Mä en ole ikinä tehnyt birdia tähän. Kaikille muille reijille paitsi tähän. Aijaa. Mut tää on vähän sellainen... Aika vaikee. Tää on helppo tää poki. Todella helppo. Tää on aika suora tää greeni. Niin. Niin on, siis tässä on niin jotenkin vaikea ollut aina upottaa puttiin. Ai, ai, ai. Niin kuin Yamahoton lukee sellaisia... Kaikki näyttää suoraan. Niin jo. Hei, kiitos. Minä kiitän. Hei, kiitos. Sinne se ottaa mun aurinkolasitkin pois. Kiitos, kiitos. Hei, iso kiitos. Joo, kiitos. Oli kiva. Ja kiitos Mikolle, kun tuli videolle. Aivan huippu. Todella siis. Kiva käydä peleille, kun on joku, että sillä on joku tarkoituskin. Yrittää nuorelle miehille niin saada lounasta tullut. Niin. Meikäläinen joutunut maksaa. Niin. Lähdetään syömään. Lähdetään syömään. Yes. Kiitos Mikolle. Kiitos teille katsojille, että saatiin pidettyä nämä pelit ja jatketaan ensi kerralla. No. Moro.